Ehkä sun kannattaisi hommata töitä, jos täältä vähän lähempää. Ai vaikka naiset ei ymmärrä autoista mitään. Hei, en mä niin sanonut. Mitä tässä voi aina käydä näin, joka ikinen kerta, kun me yritetään suunnitella jotain, niin kaikki menee pieleen. Christian, sä et vaan voi häipyä, vaikka omatunto kolkuttaa. Me harrastettiin seksiä ja nyt meidän on vaan elettävä sen asian kanssa. Ja te ainakin kaikki, että tämä juttu toimii. Niin mäkin.